Morjesta Markku. Terve Antti. Juteltiin viimeksi erilaisista ampuma-asennoista ja luonnon tukien käytöstä metsästyksessä. Jäi mieleen myöskin se, että käytit sujuvasti asehihnaa siinä ampumisen tukena. Kyllä. Ja tänään olisikin teemana käydä läpi sitä tarkemmin, että miten sitä asehihnaa voi käyttää siinä apuna. Siellä on varmaan kuitenkin merkitystä, että minkälainen se asehihna on, jotta se siinä toimii. No käytännössä oikea pituus on se määräävä tekijä tässä. Melkein mikä tahansa hihna sopii tähän tukeen ja tukemiskäyttöön, kunhan se vaan on sopivan mittainen. Joo. Pitääkö sen olla säädettävä? No säädettävyys on hyvä asia, jos semmoinen on. Joo. Ja sitten muussa tapauksessa niin se vaan täytyy olla sen mittainen, että sillä saa sen ampuma-asennon. Joo. Tämä on mielenkiintoista. Katsotaanko tarkemmin niitä ampuma-asentoja, miten se hihna toimii? Katsotaan hiukan. Joo, kiitos. Eli oleellistahan tässä hihnatuessa on se, että siitä saadaan riittävän tiukka paketti, eli sen pituus on sopiva. Ja nyt kun mä menen polviasentoon, istun käytännössä takinmaisen jalkaterän varaan, vien käden hihnan ja aseen välistä, nostan hihnan tuonne hauislihaksen kiinnityspisteen yläpuolelle, nostan käden pystyyn ja tuolta ranteen takaa menee hihna kiinni. Ja nyt kun se on riittävän kireellä, niin toisen käden voi irrottaa ja tämä asento pysyy kasassa. Tämä istuva asento, niin kuin aikaisemmin puhuin, niin tässä hihna tarjoaa ihan samanlaisen hyvän tuen. Ja jälleen kerran se asento pysyy kasassa tämän hihnan varassa. Eli hihna on yhtä merkittävä tuki sekä istuen että polvelta. Kyllä. Joo. Muista asennoista käytännössä hihnalla ei kauhean paljon hyötyä ole. Jopa sillä tavalla, että pystyasennossa, jos on hyvin tuulinen sää, niin voisi olla eduksi, että hihnan saa jollakin tavalla lukittua, että tuuli ei heiluta sitä ja vaikuta aseen heiluntaan. Hihnalta mitään erityisominaisuutta tässä ei vaadita, eli se pituus on kaikkein oleellisin asia.